Moro! Seuraava videoklippi on kuvattu paukepäivillä 2019 yhteistyössä koneosaston kanssa. Mä laitan tuohon yläpuolelle linkin koneosaston YouTube-kanavalle sekä tuo sama löytyy tuolta infolaatikosta. Mut eikä hypätä hauskaan videoon. No niin, huomenta pojat! Huomenta! Uusi aamu! Koneitten arvonta! Kumpi ottaa ensin? En mä ota sä. En mä. Ota sä. No ota! Voi perra.